Perjantai-aamu 4.7. ja me tässä pikkuhiljaa ruvetaan täältä Grennasta lähteen eteenpäin. Tänään paistaa heti aamusta aurinko ja mittarikin näyttää 17, 18. Että ei huono. Käänny seuraavasta vasemmalle ja käänny oikealle. Eli sinne päin lähetään. Tuo Grennahan olikin tosi mukava paikka. Paljon enempikö vaan ohikulkupaikka ja polkkakarkit. Se Visingsö oli tosi kiva käydä siellä lautalla ja nähdä vähän minkälaista siellä oli. Ja ilmathan on mitä on ja välillä sataa tihuttaa, mutta ei se haittaa. Ja eilen illalla oli sitten vielä siinä esiintymässä oikein mukava laulaja ja hyviä lauluja, tuttuja kappaleita laulo, niin siinähän oli mukava viettää iltaa. No taas tankataan. Tuossa näyttää nyt olevan tuo hinta, mitä se on, 1,669 per litra. Eli sinne meni nyt 34 litraa ja joku 57 € maksu. Matka etenee ja lämpötila näyttää olevan 20 astetta. Tultiin tänne matkaparkkiin Norsholmiin Götakanalin varrelle. Ja tässä on ihan hyvän näköinen matkaparkki ja tähän nyt sitten jäätiin seuraavaksi yöksi. Matka ei ollut pitkä tuolta, mistä me tultiin Grennasta, että ihan lyhyt. 1,5 tuntia. Täällä kanaalin varressa on sitten tämmönen kääntösilta. Siitä kyllä varmaan toivottavasti tulee veneitä vielä tänään. Mutta tämmönen paikka tämä on. Tää on tämmönen kuin Kapteen Billes ravintola ja stellplatsi sitten. Tuohon maksettiin tuo stellplatsi. Ei tainnut olla kuin 250 kruunua siis. Ei paha. Tähän löytyy kyllä nämä huoltopaikat, vessaa ja pesukonetta ja suihkua. Kävelään nyt tätä rantaa pitkin. Vähän matkaa. Tässä menisi tuo junaratakin tuo Götakanalin yli, että se olisi ollut kiva nähdä miten se kääntyy. Tässä kuitenkin menee junia jonkun verran. Tuolla korkealla ton punaisen talon yläpuolella menee jossain E4, tuolla kauempana. Että tää on aika lähellä E4 tietä. Tämmönen sulku täällä on ja tässä on kahvila ja sieltä jo musiikkia rupee kuulumaan.
Tämmönen matkaparkki tässä ja kyllä tässä jo autoja on. Taitaa olla täysin. Täällä näitä veneitä on jätetty parkkiin, että jäävät varmaan tähän yöksi. Ja sitten täällä vähän matkan päässä on toinen matkaparkki, että täällä kyllä ihan hyvin on näitä matkaparkkeja näiden kanavan varressa, Göta-kanavan. Joo, tuli katsottua nämä matkaparkit, ettei yhtään suomalaista autoa ollut. Suurimmaksi osaksi on tietenkin ruotsalaisia, mutta oli paljon saksalaisia ja norjalaisia. Välillä syömään. Onko hyvän näköistä? Sunnuntai 5.7. on nytten ja me lähdettiin tuosta Norsholmin matkaparkista jatkamaan eteenpäin. Tästä näköjään pitää jo kääntyä. No joo, nyt tultiin pikkusen matkaa tälle moottoritielle E4 ja sitten jonkun ajan päästä käännytään toiseen suuntaan. Me ollaan tänne katsottu muutama paikka tähän, missä voitaisiin käydä, mutta katsotaan nyt, miten tämä matka etenee. Herättiin aamulla hyvissä ajoin ja käytiin pesemässä pyykkiä, koneellinen, ja kuivattiin se siinä kuivausrummussa. Ja tiskattu ja täytetty vedet autoon ja kemsa tyhjennetty. Mutta nyt on hyvä jatkaa matkaa. Vähän pilvinen päivä on tänään ja lämpötila ei ole kuin 16 astetta tähän aikaan, mutta kellohan ei ole vielä 9. Kyllä tästä vielä hyvä päivä tulee. No nyt ollaan tämmöisellä pienemmällä tiellä. Hyvät on tiet täälläkin. Tai joku 5-5, kun tämä tie. Meillä on tässä matkaa tuommoinen 71 kilometriä vielä tunnin verran. Niin oltaisiin ensimmäisessä semmoisessa kohteessa, joka me käydään katsomassa, että mikä se on. Siinä kävi nyt niin, että se ensimmäinen meidän kohde, joka me oltiin laitettu, niin se avautuikin vasta kello 12. Se olisi ollut linna, jos olisi ollut automuseo vieressä, mutta me jatkettiin siitä matkaa, kun kello oli vasta 10, niin nyt me laitettiin tämä seuraava kohde tänne. Siellä pitäisi olla kello 11. Se on sitten joku linna. Niin käydään katsomassa. Tämmöisiä pieniä maalaisteitä saa ajaa täällä ja nämäkin on aika hyväkuntoisia, ei ole mitenkään paikattuja. On kyllä hyväkuntoiset tiet, mutkaset, mutta asfaltti on hyvässä kunnossa. No nyt me ollaan täällä Gripsholm Slot, Gripholmin linna. Käymme katsoa, jos päästään tuonne sisälle. No mikäs täällä kävellessä? Lämpötila on noussut, se on nyt 21, että oikein sopiva keli tämmöiseen linnakierrokseen.
Tässä on tämmönen vallihautakin ja näin. Linna on 1500-luvulta. En mä enempää muista. 1500-luvulta. Kustaa Vaasa siis on aloittanut, että tätä pitää ruveta rakentaa. Tässä on sisäpiha. Mahtavat tykit tässä pihalla. Siinä se on linna täältä toiseltakin päin vähän kuvattuna. Olipa niin mahtava käydä sisällä. Siellä oli tosiaan 1700-luvulta alkuperäinen teatteri ja miten se takaosakin oli siellä, että miten ne laitteet ja kaikki on siellä liikkunut. Onhan tämä ihan hienolla paikalla ja hieno linna. Siellähän oli todella paljon muotokuvia vanhoista ihmisistä ja oli siellä jotain, muutama tuttukin löytyi kuvista. Ihan suositeltava kohde käydä täällä. Vai mitä sanoo Tom? On. Tykkäsit säkin? Tuossa on joku vanha keittiö. No nyt me on kierretty tämä linna täältä ulkoakin. Paras lähteä pois. Tuossa on tommonen tumma pilvi, joka jyrähteli jo äsken. Tom tykkäsi kyllä siitä linnakierroksesta, mutta nyt se haluaisi käydä katsoa täällä vähän tämmöistä miehisempiä juttuja. Eli tämmönen paikka. Eli tämmönen tosiaan tämä paikka on. No niin, nyt päästiin sisälle ja täällähän näitä monenlaista vehettä löytyy. Ruotsihan ei ole ollut sodassa, mutta on niillä sittenkin tämmöisiä. No on monenlaista vehettä. Joo, en tiedä mikä tämäkin on. Panssariauto.
Joo, täältähän näitä löytyy lisää. Joo. Joo. Siinä on jo melko iso kone. Mikäs tämä huone? Joo. Ydinsodan varalle. No joo, tämähän no tässä on kyllä jo järeää kalustoa. Siinä on Volvon traktori. Ja on tänne hirvikin eksynyt. Joo, siinä on kuorma-auto kaatunut kyljelleen ja hinaus on tullut vapuun. Joo, siinä on Ruotsista lähetetty Ukrainaan ambulanssia. Se on saanut droonihyökkäyksen tai joutunut droonihyökkäyksen kohteeksi. Että tämän näköistä Volvoa siitä on sitten tullut. Tuolla on vähän Ukrainan sodasta. Joo, ja siinähän on dronejakin laitettu esille. Niin, tässähän on näitä, mitä on Suomen armeijallakin. Panvaakeneita. Joo. No joo, täällähän on. Siinä taitaa olla V8. Eikö siis V12? Joo, siinä on V12.
Tapahtumia on kyllä aika paljon laitettu. Ja kriisejä. No niin, otetaanpa täältä ylhäältäkin päivää. Mikäs se täällä on? Täällä on kuninkaan vartio. Niin, täällä on vähän näitä niinkö Ruotsin historian sodista. No. Eli siis tämmönen leirintäalue. Sillä oli aika hyvä opaste. Täällä sitten ollaan huomiseen. Tämmönen on tämä Mariefredin leirintäalue. Lähdettiin nyt tästä käveleen tänne rantaa kohti tästä kahvilan ohi. Tämähän on taas Mälaren rannalla tämä leirintäalue. Ja sitten oikein tarkkaan kun katsoo, niin tuollahan näkyy tuo linna, jossa käytiin päivällä. Tästä leirintäalueelta lähtee 2 kilometrin pyörätie tuonne Mariefredin keskustaan ja sitten katsomaan noita nähtävyyksiä. No niin, miltä nyt tuntuu? No, loma on vielä jäljellä onneksi. Joo, lomahan on vasta alussa. Mulla ainakin. Niin, no viikkoon. Tältä tämä näyttää täältä Receptioni mäeltä. Tuolla jossakin se Adriakin siintää. Joo, ja tässä on huoltorakennukset. Yhdet huoltorakennukset täällä useampia. Mennäänpä. Kierretään vähän tätä leirintäaluetta tässä. Joo niin. Iltakävely tehty. No niin, no. Maanantai-aamu 6.7. Me lähdetään jatkamaan tuolta Mariefredin camping-alueelta eteenpäin.
Tällä kertaa on vähän suunnitelmissa, että mentäisiin tonne ihan Itämeren rannalle, mutta saa nyt nähdä mihin asti keretään. Tämä Mariefred olisi ollut oikein mukava paikka tutustua vähän tarkemmin, mutta kun oli sitä ukkosta ja sadetta, niin me ei sitten sen enempää päästy tutustumaan. Täällä olisi ollut kiva pieni rautatie, semmonen museorautatie tuossa keskustassa kanssa. Tultiin tämmöiseen pikapesulaan pesemään autoa. Esipesu menossa. Kyllä siitä varmaan puhasta tulee. Eikä se edes likainen ollut, kun siinä oli vaan semmoista puista tippunutta, semmoista inhottavaa tahmaa, joka olisi kiva saada irti. Tom pesee ja täällä raha juoksee alaspäin. Käteväähän tämä on. Kai se kattokin on saatu puhtaaksi, en minä yllä sinne, vaikka on rappuse. Nyt on puhas, vaikkakin vähän vielä märkä auto. Nyt on hyvä jatkaa matkaa puhtaalla autolla. Eilenhän meillä oli niin mahtava päivä, kun käytiin siellä upeassa Gripsholmin linnassa ja sitten siellä museossa vielä katsomassa niitä panssarivaunuja. Sekin oli ihan mielenkiintoinen paikka. Jopa minä tykkäsin siitä paikasta. Nyt tänään ei ehkä ole mitään linnoja ja museoita tiedossa. Katsotaan näitä maisemia ja ajellaan eteenpäin.